Tervetuloa Inderes TVn pariin. Lahden Teslasta eli Kempowerista julkaistiin tuore laaja raportti, joka on tosiaan kaikille vapaasti luettavista on Inderes.fin puolella. Mä voin laittaa linkin tähän videon alle. Suosittelen lukea sen läpi, jos tämä kiinnostaa Kempower sijoituskohteen. meillä on taas studiossa analytikko Pauli Lohi, niin käydään tänään vähän Kempoweria läpi sijoituskohteen. Kyllä, morjesta Tomi. Moro moro. Moni katsoja varmaan tuntee Powerin, mutta jos täällä on silti semmoisia katsojia, kenelle Kemppower ei ole niin tuttu, niin käytkö vähän läpi, että mitä Kemppower tekee? ketekään? No ihan lyhyesti Kempower valmistaa ja kehittää pikalatausratkaisuja henkilöautoille ja sitten myöskin kaupallisille ajoneuvoille. Eli, eli kehittää ja valmistaa niitä itse latauslaitteita, tämmöisiä niin tehokkaita tasavirtalatauslaitteita, mitä on tuolla julkisissa latauspisteissä tai, tai vaikka bussivarikoilla, mutta myös sitten kehittää niitä ohjelmistoja, mitä käytetään siellä taustalla sen tavallaan lata, lataamisen hallinnointiin. Ketkä niinku ovat asiakkaita sitten? Mimmäinen tämä Kempoverin asema tässä arvoketjussa oikein on? Kempoverin asiakkaista äh, suuri osa on tällaisia latausoperaattoreita, jotka äh, ainakin tällä hetkellä, jotka omistaa näitä äh, julkisia latausasemia, ja nekin vähän sitten jakaantuu, että siellä on, siellä on erikseen näitä, jotka on puhtaita latausoperaattoreita, niillä on kenttiä jossain valtateiden varsilla. Ja sitten on vaikkapa äh, vähittäiskauppaketjuja. Äh, Suomessakin tiedetään hyvin, hyvin vaikka niin äh, ABC-lataus mm -hmm. ja muita tota, kotimaisia. Ja tällaisia niin kuin, toimijoita, jotka mm -hmm. sitten myöskin tätä julkisia latausverkkoja pyörittää. Sitten näiden lisäksi löytyy kaupallisten ajoneuvojen hallinnoijia tai omistajia, eli just voi olla vaikka bussiyhtiöitä tai, tai logistiikka-alan yrityksiä, joilla on sitten tyypillisesti omat, omat latauskentät, missä he lataavat heidän omia, omia ajoneuvojaan. Mm. Ja sitten on lisäksi vielä näitä OEM-valmistajia, jotka vaikka rakentaa tai, tai tuottaa äh, työkoneita, sanotaan vaikka kaivoksiin, ja sitten kun, jos ne on sähköisiä, niitä pitää ladata, niin sitten ne saattaa, lyödä omat tarrat päälle kempaverilaitteeseen, mutta käytännössä he sitten hankkivat näitä latauslaitteita. Eli tässä on vähän niin kuin erityyppisiä näitä asiakkaita olemassa. Aivan. Yhtiöhän listautui suurin piirtein kolme vuotta sitten. Onko yhtiö mitenkään muuttunut tässä kolmessa vuodessa? Onko tullut lisää tuotantarjontaa tai no ainakin maantieteellisesti yhtiö laajensi Yhdysvaltoja? Joo, joo. No jos aloitetaan tuotannosta, niin äh, Lahdessa ollaan, sieltä ollaan lähdetty liikkeelle myös sitä Lahden päätä on laajennettu, että siellä on nyt jo otettu niin kuin periaatteessa kolmas tehdasrakennus käyttöön, ja, ja, siellä olisi sitten niin huomattavastikin varaa kasvattaa sitä tuotanto, tuotantoa. Sitten Yhdysvalloissa avattiin viime vuoden lopussa tehdä se siellä, siellä olisi myös varaa, varaa tota, hmm. kasvattaa tuotantoa, eli, eli nyt on niin kuin kapasiteettia on, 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 todella runsaasti, ja, ja on sekä niin kuin Euroopassa tehokas Lahteen keskittynyt tuotanto, että sitten, sitten USAssa. Totta kai myös asiakkaita ollaan paljon saatu, saatu lisää tässä vuosien aikana ja, ja tota, varmasti niin panokset on edelleen siinä, että halutaan hmm. parantaa sitä jakelua ja, ja saada uusia, uusia asiakkuuksia sinne. Voitaisiin seuraavaksi pureutua tuohon yhtiön kilpailukykyyn ja sitä varten mä poimin tuolta meidän foorumilta tämmöisen x nimimerkki hyvin esille nostaman huomioon Warren Buffettin lainauksesta, mä luen sen tästä. mä myös kuvakauppauksen tästä, tämä lainaus menee näin, että the key to investing is not assessing how much an industry is going to affect society or how much it will grow, but rather determining the competitive advantage of any given company and above all the durability of that advantage. Joten jos me pureudutaan tähän Kempoverin kilpailukykyyn, mm. markkinoilla on kiinalaisia pelureita, on Teslaa, mikä on se tekijä, mikä erottaa Kempourin muista? No, vielä tuohon palatakseni tuohon päivä, epistolaan, niin on kyllä tuosta niin ehdottomasti samaa mieltä. Me ollaan koko ajan oltu sitä mieltä, että liikenne tulee sähköistymään hmm. ja, ja markkina tulee kasvamaan suureksi. Hmm. Ja vaikka tällä hetkellä se on vähän niin kuin tämmöisessä kuopassa, niin me uskotaan, että se tulee nousemaan sieltä kuopasta. Mutta ihan varmasti pitkällä aikavälillä se arvo Syntyy siitä, että kuinka paljon Kempover pystyy puristamaan sitten rahaa itselleen ja, ja osakkeen omistajille siitä, siitä toiminnasta. Tämä kilpailukenttä, tässä on merkittäviä toimijoita. Totta kai on Kempoverin lisäksi esimerkiksi Alpitronic on markkinajohtaja globaalisti, sitten on, on tällaisia niin kuin, isompia sähköalan. Alpitronic on vähän niin kuin kempover muuten siinä mielessä, että se on mm -hmm. lähtenyt niin kuin pienestä liikkeelle. Okay. Ää, se ei ole osa mitään isompaa konsernia mm -hmm. tai tällaista niin kuin konglo konglomeraattia, vaan se on, niin voisi ajatella, startup-henkisesti versannut sieltä ja noussut, noussut suureen asemaan. Sitten näiden ää, lisäksi on myös tämmöisiä niin suurempia sähköalan konserneja, esimerkiksi ABBT ja Siemenssiä, joilla sitten on, tai vaikka Koreassa, tai esimerkiksi Taiwanissa Delta, jolla on sitten paljon muitakin tuotealueita ja sitten ne on ottanut, laajentunut myös näihin latausratkaisuihin. Mun mielestä, no tällä hetkellä ainakin näyttää tämä on erittäin kilpailukykyiseltä, koska he on onnistuneet ottaa niin, niin sanon markkinaosuuden ja heillä on iso skaala. Ähm, Genpower, tietenkin aiempina vuosina voitti tosi nopeasti markkinaosuuksia. Tänä mm. vuonna on ollut mun mielestä aika vakaa se, se markkinaosuuden kehitys, että meidän arvioidaan, että myös tämän markkinan kasvuvauhti on ollut tänä vuonna vähän negatiivinen, vähän niin kuin liikevaihto. Mitä tulee näihin kiinalaisiin valmistajiin, niistä on mun paljon sellaisia merkkejä, että ne on aktiivisia ja ovat olleet aktiivisia jonkun aikaakin, vaikka messuilla ja, ja muuten markkinointia, mutta ei niin hirveästi törmää niin, että, että tuolla valtavasti olisi tällaisten toimijoiden laitteita, että tota, enemmän sitä törmää näihin niin kuin Euroopassa tunnet, tunnettuihin mm. toimijoihin kuin, kuin kiinalaisiin. Ja, ja ehkä siinä on vielä se, että ne kiinalaiset vähän niin kuin aina piilottaa sitä kiinalaisuuttaan, että Aivan. niitä saatetaan myydä ties minkä kuorien, kuorien alla. Mutta, mutta ei ole kyllä mun mielestä ainakaan toistaiseksi sieltä noussut mitään semmoista jotenkin erityisen varten otettavaa uhkaa. Sitten Teslahan on, on pitkät perinteet täällä toimialalla verrattuna vaikka Kempoveria ja Alpitronikkiin, on nyt vähän himmailu oman latausverkostonsa kasvattamisen osalta tässä niin kuin tämän vuoden aikana ja siellä väli tuli huutisiakin, että laitettiin porukkaa pihalle mm -hmm. ja sitten taas rekryttiin niitä takaisin ja muuta. Et tota, Voisi sanoa, että siihenkin pätee vähän sama kuin tähän markkinaan, että tänä vuonna oltu, tai on investoitu vähän, vähän vähemmän niihin uusiin latureihin. Että että tota, mielenkiintoista nähdä, mihin noin markkinaosuudet tulee tänä vuonna ja mm. tulevina vuosina kehittymään, että, että mikä se uusi suunta sitten on. Että tällä hetkellä sitä on vaikea arvioida. Viime vuosina oli äärimmäisen hyvä suunta kempoverillä ja että miten se sitten tulee tästä, tästä jatkumaan. Että varmasti kilpailu tulee hinnan osalta varmaan kiristymään tulevina vuosina, ää, koska no aiemmin ehkä oli kyse siitä, että kuka pystyy toimittamaan latureita. Ja, ja nyt, nyt tavallaan sitä kapasiteettia on runsaasti. Kaikki on investoinneet siihen kapasiteettiin, mm. niin kyllä, kyllä sitten varmaan jonkinlaisia myönnytyksiä toimialalla joudutaan hinnoissa tekemään. Tietenkin Kempoverin lähtökohta siihen näiden katteiden osalta, koska ne katteet on niin korkeat, ne on ollut jopa yli 50 prosentissa. Ja, ja meidän arvion mukaan myöskään tämän vuoden liikevaihdossa ei ole niin näkynyt vielä tavallaan hinnan laskuja kuinka paljon ne niin siitä, siitä, joustaa alaspäin. Että tietenkin tosi positiivista, että jos pystyttäisiin vahvistaa osuutta ilman, että kate laskee valtavasti. Kyllä meidän ennusteissa on, että se laskee, laskee jonkin verran, Ää, mutta, mutta, sitten kuinka paljon, niin se on, se on kysymysmerkki. Mm. jos katsotaan tästä vuosikymmenen loppuun, niin meillä taisi olla 45 prosentin bruttokate, jos se nyt aivan väärin muista, vuonna 2030, kun se oli viime vuonna 52, eli semmoinen 7 prosentin lasku. Mm. Että kyllä siinä on tota, jonkin muista sinne sisään, mutta sitten, anteeksi, 43 prosenttia, hmm. eli, eli 9 pinnan lasku, lasku sinne leivottu sisään. Eli, eli tota, Mut jos joo. ajatellaan, että mä olisin vaikka huoltoaseman pitäjä ja maan oon tilaamassa latureita meidän Huotsikan parkkipaikalle, niin minkä takia mä valitsisin just Kempowerin, enkä jotain muuta halvempaa vaikka? No Kempowerin tuotteissahan on ollut jo oikeastaan siitä lähtien, kun listautui, niin heillä oli se erottautumistekijä siinä järjestelmässä, että se on tämmöinen niin kuin, siellä on yksi tehoyksikkö, josta sitten johdetaan sitä tehoa useaan satelliittiin. Ja tällä tavalla pystytään tekemään hyvin sellainen skaalautuva latauskenttä, että sinne, sinne tehoyksikköön voidaan sitten laittaa myöhemmin lisää tehoa ja niitä latauspisteiden määrää voidaan kasvattaa. Ja sitten samaan aikaan se pystyy jakamaan älykkäästi sitä tehoa sieltä sillä tavalla, että um, sitä, että tavallaan jokainen auto saa sitä sit sen oman tarpeen mukaisesti, mm. jolloin ei tarvi asentaa niin paljon sitä tehoa sinne saitille. Ja sitten se vähentää sen asiakkaan kustannuksia siinä, että vaikka minkälainen sähköliittyvä heillä pitää olla tai kuinka paljon sitä rautaa pitää sinne asentaa sinne tehoyksikköön. Että, että tavallaan tämä on niin kuin kustannustehokas mun mielestä tämä Kepover-järjestelmä. Ja, ja, totta kai hän on myös muuten kiinnittäneet paljon huomiota siihen käyttökokemukseen ja laatuun ja kestävyyteen, että mm. ne olisi aina, aina saatavilla. Ja totta kai näitäkin on kehitetty, että tässä nyt tänä vuonna ää, tuli nämä uusi sukupolvi tavallaan, missä on sitten paremmat vielä nämä niin kuin energiatehokkuus ja, ja tota, vähän niin kuin tämmöisiä te teknisiä lisäparannuksia hmm. sitten tuli sinne teknologian mukaan. Mä vielä ihan pikkasen jatkan tästä teemasta. Tämä ainakin itselle tuntuu olevan niin kuin aika tärkeä osa tätä sijoitustarinaa ymmärtää Kempoverin kilpailuedut, joten kysymys ehkä on näinpä, että Onko tämä teknologia sellainen, mitä kilpailijat on vaikea kopioida, tai onko kilpailijoilla käytössä samaa teknologiaa tällä hetkellä? Näitä on jonkun verran tullut tällaisia satelliittityyppisiä ratkaisuja markkinoille myös kempoverin lisäksi. Mun mielestä kukaan ei ole pystynyt niinku toisintamaan vielä mm. Huom, vielä sitä, että ää, et kuinka monelle autolle sitä jaetaan. Tyypillisesti ne on pienempiä, että kahdelle tai neljälle tai Aivan. näin poispäin. Ja, ja sitten Totta kai siinä paljon myös muita, mm -hmm. muita ominaisuuksia sitten siinä, että vaikka äh, just nämä ähm, tämmöiset sähkötekniset ominaisuudet, että kuinka paljon sitten mm -hmm. sitä sähköä ja tehoa menee hyötykäyttöön, niin semmoisia teknisiä ominaisuuksia, missä tota, voi myös kilpailijat oli jossain kohtaa jäljessä. Mutta sanoisin, että vielä niin kuin tällaisten äh, kärkitoimittajien joukossa, niin mun mielestä kemppoveron ainoa, niinku, jolla tämä on se kärki tuote. Mm. Tota, Teslallahan on vähän, vähän niinku samantyyppistä saman teknologiaa olemassa, mutta he taas toimivat sitten hiukan, hiukan eri logiikalla, kun heille kuitenkin on keskeistä se oman verkoston kasvattaminen, ainakin tähän mennessä ollut. Ja, ja me ei tosiaan tiedetä, että mikä se bruttokate vaikka heillekin siellä on, mm. että kuinka kustannustehokas lopulta on se heidän oma järjestelmä. Aivan. Mutta niin kuin mä tosiaan, aikaisemmin taisin mainitakin, että niin Kempower listautui noin kolme vuotta sitten. Sitten liikevaihto on moninkertaistunut, kurssi moninkertaistui myös, mutta kurssi on myös tullut hyvin voimakkaasti alas sitten. Niin mitä tässä nyt viime aikoina oikein tapahtunut? No joo, tämä on varmasti ollut ehkä joillekin sijoittajille, jotka ei ole niin, niin tarkasti yhtiötä seurannut, niin hämmentävääkin. Mutta, mutta, tosiaan ää, yhtiö on isossa kuvassa onnistunut loistavasti kasvattamaan liikevaihtoa toimintaansa, laajentumaan maailmanlaajuisesti. Tässä jossain vaiheessa juuri tämän niin kuin äärimmäisen kovan markkinakysynnänkin takia näytti siltä, että tämä, tämä toiminta skaalautuu ihan äärimmäisen nopeasti. Ja, ja, äh, esimerkiksi silloin mentiin sen, se, silloin sen kapasiteetin osalta ihan niin kuin siellä ylärajoilla. Mm -hmm. Ja, ja sitten Kempover investoi uusiin tuotantolaitoksiin, niin markkinat odotti, että myöskin näiden kapasiteetit tullaan saamaan hyötykäyttöön sitten melko nopeasti lähivuosina, jolloin, jolloin sitten tulos skaalautuisi tosi tosi nopeasti. No tästä sitten tultiin tänä vuonna aika paljon alas. Siinä on näkynyt toisaalta se, että on tämä markkinakysyntä on vähän hiljentynyt, että tata, tavallaan tos, liikenteen sähköistyminen trendinä niin on ottanut pikkasen semmoista niin kuin väliaikaista hidastumista meidän arvion mukaan. Siellä on asiakkailla jäänyt näitä tuotteita myös jonkun verran varastoon, koska silloin 23 oli niin, tavallaan, oli niin kuin pulaa näistä laitteista, että niitä vähän niin kuin tilattiin ennakkoon. Ja nyt kun niitä sitten toimitellaan, niin, mm. niin tota, asiakkaat huomaa, että ehkä heidän ei tarvitsekaan niin paljon nyt näitä tilata, kun saatavuus on hyvä Aivan. ja sitten taas tarve mm. vähän, vähän äh, matalampi. Ja tässä on ollut tällaisia tekijöitä, mitkä ovat johtaneet siihen, että tänä vuonna liikevaihto on jopa laskussa. Mm. Ja, ja tota, ää, se, se sitten painaa, painaa tuon tuloksen myöskin negatiiviseksi tämän vuoden osalta. Ja sitten tässä on nyt niin kuin suuri kysymysmerkki, että tavallaan millä aikataululla sitten mahdollisesti se kasvu palautuisi ja, mm. ja et mikä se tuloskehitys tulee vaikka sitä seuraavan viiden vuoden aikana olemaan, niin Aivan. epävarmuus on sillä, <tuh> sillä saralla kasvanut. Just näin. tässä tota, niin vähän sivuttiinkin jo teemaa, niin yhtiö on tosiaan nyt laajentanut Yhdysvaltoihin, edelleenkin paljon tuotantoa Suomessa. Miten sä näet Kempoveri tämänhetkisen strategian Joo, no tietenkin tässä niin kuin lyhyellä aikavälillä on tärkeää se, että saadaan, saadaan sitä liikevaihtoa ja uusia asiakkaita, jotta saadaan sitten ää, parannettua näiden tehtaiden käyttöasteita ja, ja saadaan liikevaihtoa, jolla katetaan niitä korkeita kiinteitä kustannuksia. Mm. Tässä on tietenkin, kun on korkeat katteet ja korkeat kiinteät kustannukset, niin on tosi tärkeää, että on paljon volyymiä, että tota, saadaan kustannukset katettua ja, ja mahdollisesti sitten tulostakin aikaiseksi. Äh, tässä tehtiin 24 vuoden aikana tällainen, äh, mun mielestä aika maltillinen säästöohjelma isossa kuvassa, kun ottaa huomioon kuitenkin, että äh, henkilöstö on moninkertaistunut, niin, niin 10 prosenttia suurin piirtein vähennettiin henkilöstöstä ja noin 10 miljoonaa euron vuotuisia säästöjä tavoitellaan tässä. Ja yhtiön tavoitteena olisi, että kuun elosella olisi jo tulos sitten break evenissä eli nollan tasolla suurin mm. piirtein. Jo. Ja sitten jos kasvua saataisiin ensi vuonna, niin voitaisiin sitten, sitten parantaa, että ja tietenkin tähän jonkin verran epävarmuutta sisältyy siihen, että kuinka paljon sitten kuinka nopeasti se tulos kääntyy ja, ja myöskin toi tämän vuoden ohjeistus, niin mm. ää, sekin vaatii, että jo, jo, tässä tavallaan kuukolmosen aikana olisi, olisi vähän tuo, tuo, tilauskertymä alkanut parantumaan, jotta sitten ehtisi vaikuttaa tuohon 24 mm. liikavaihtoon Aivan. ja sitä kautta päästä siihen liikevaihtoon ohjeistukseen. Että, että tota, pientä epävarmuutta siitä, että milloin tämä käänne tulee, mutta me kyllä uskotaan, että se tulee sieltä. Ja, ja tota, nimenomaan tämä niin kuin uusien ää, edullisempien sähköautomallien tuleminen markkinoille. EU kiristää sitten uusien autojen myynnin päästörajoja, jolloin autokauppia tai auto teollisuuden on pakko myydä enemmän sähköautoja, mm. mikä myöskin, myöskin sitä tulee vaikuttaa tähän sähköistymisteemaan, vaikka totta kai nyt latausoperaattorit sen tietää jo nyt, mutta, mutta kyllä mä uskon, että se tulee sitten, kun se realisoituu, mm -hmm. niin vielä eri tavalla näkymään. Sitten tuosta strategiasta, niin Kempover äh, isossa kuvassa äh, jatkaa sitä tavallaan laajentumista niin, että niillä uusilla markkinoilla yritetään saada uusia asiakkaita ja äh, uusia jakelijoita ja sitä kautta liikevaihtoa. Äh, myöskin myyntiä halutaan kehittää entistä järjestelmällisemmäksi ja ja analyyttisemmaksi, kun ehkä liiketoiminnan alkuvaiheessa oli enemmän semmoista niin kuin, enemmän ehkä yksittäisten diilien ää, metsästämistä, niin, niin tietenkin sitten kun on iso globaali toimija, niin sitten ää, siinäkin mennään erilaiseen moodiin. Mm, en usko, että uusia tehtäjä on tulossa ihan hetkeen, koska tämä kapasiteettia on niin paljon, mutta pitkällä aikavälillä en pois sulki sitä, etteikö Kempower voisi laajentaa tuotantoaan joko nykyisillä markkinoilla tai sitten jossain Esimerkiksi Etelä-Aasiassa, siellä on, on myöskin, ää, esimerkiksi Intia tai, tai tota, Kaakkois-Aasian maat, niin voisi olla houkuttelevia markkinoita. Et siellä on vähän niin kuin, se, joitakin asiakkaita sieltä jo saatu ja tavallaan sitä tunnustellaan tunnustellaan sitä markkinaa. Hmm. Jäädään seuraamaan, miten tuo etenee tulevina vuosina. Jos sitten siirrytään riskeihin, niin ennen kuin käsitellään kaikkia muita riskejä, niin mä haluan pureutua ihan yksittäiseen riskiin, mikä mulla on itsellä pyörin mielessä. Hmm. Siinä kohtaa kun liikenteen sähköistyminen tarpeeksi pitkällä ja suurimmalla osalla ihmisistä alkaa olla sähköauto itsellä. niin se riskinä, että ihmiset preferoisivat niin kotilatausta ja hommaisivat vaan kotiin jonkun laturi? Oli se sitten oma kotitalo tai kerrostalon pihalla, parkkiksella taloyhtiön laturi, versus sitten se, että ladataan niin kauppareissulla tai huoltoaseman mm. pihassa? No kyllähän se on nykypäivänäkin on, että kuka omistaa sähköauto, niin yleensä omistaa sen kotilaturin. Mm. Ei ka kaikilla ei ole, mutta se, se on mm. tyypillisintä että näitä pikalatausratkaisuja sit tarvitaan, kun ollaan pidemmällä matkalla tai, tai jostain muusta syystä ei ole ehditty lataamaan sillä omalla koti, kotilatauspisteellä. Että kyllä se on niin kuin huomioitu tässä markkinan, markkinan mm, kasvuoletuksissa selkeästikin. Taas, tässä on ihan mielenkiintoisia tavallaan tämmöisiä niin kuin maantieteellisiä eroja, että vaikka Aasiassa käytetään aika paljonkin näitä julkisia latauspisteitä ja taas Yhdysvalloissa ää, niitä käytetään vähemmän, että ihmiset ihan niin kuin 90 prosenttisesti lataa kotona. Mm. Ja, ja tota, Aasiassa ehkä, ehkä niinku 30 prosenttia saatetaan lataa julkisilla latauspisteillä. Että tässä on 10-30 prosenttia haitari. Aivan. Ja Eurooppa on sit ehkä jossain siinä puoli, puoli, välillä. Että totta kai siihen vaikuttaa ehkä sit kans tää niinku, äh, tavallaan kuinka tiiviisti rakennettuja no. maat on, että, että kuinka paljon sinne tukeudutaan siihen julkiseen infrastruktuuriin. Mm. Ja mitä sitten? Muita riskejä. Niin. Joo. No tämä kilpailuasetelma on tietenkin mm. yksi, että äh, tietenkin tähän mennessä nämä latausratkaisujen evoluutio, niin se on ollut enemmän sellaista niin kuin evoluutiota, että on täydentäviä tai vähän parantavia ratkaisuja tullut. Mutta ei me voida poissulkea myöskään sellaista niin kuin, täysin disruptoivaa muutosta, niin kuin, mikä vaikka puhelimissa tuli, mm. tuli aikanaan Totta. tai näin. Että ei me, siinä on vähän niin sellaisia tuntemattomia ja tuntemattomia, niin. joita, joita niin vaikea tässä mm. vaiheessa vielä, vielä arvioida. Eli tapahtuu koika. ihan jotain sellaista, mitä ei osata niin kuin, ollenkaan aavistaa tässä kohtaa. Juuri näin, juuri mm. näin. Ja koko, koko toimiala tavallaan mm. myöskin, myöskin kehittyy, kehittyy nopeasti. Mutta tietenkin kyllähän tämä... On niin jossain määrin jo vakiintunut tämä pikalatausteknologia, että, että vuosia on jo samantyyppisellä teknologialla ladattu autoja. ja, ja Toistaiseksi ei nyt näytä siltä, että jotenkin tämä tämän tyyppinen settingi olisi menossa pois muodista. Mutta, mutta vaan niin epävarmuustekijänä, että kuitenkin vasta, vasta se muutama prosentti näistä autoista on täysähköautoja, niin, niin voiko siinä vaikka tapahtua sitten joku uudistus siinä? Että minkä tyyppistä teknologiaa hmm. niissä käytetään. No sitten muita, muita riskejä, niin tietenkin tämä yhtiökohtaisen kehitysvaiheeseen liittyvä riski, nyt kun ollaan vielä tappiollisena, meidän arvion mukaan tuo tase kyllä kestää, vaikka tulos pysyisi niin tällainen selkeästi tappiollisena, niin vielä kaksi vuottakin tämmöistä menoa, että ehkä siinä 26-27 vuoden vaihteessa sitten alkaisi kassavarat loppumaan. Totta kai sitten voidaan vielä niin kuin velkaratkaisuilla pitkittääkin, mutta, mutta tavallaan, että moneksi vuodeksi riittää mm. ihan niin omaakin käteis, käteisvaroja. Ja lähtökohtainen tietenkin on, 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 se, että kassa ei tietenkään loppuisi kesken. Joo, joo, juuri tuota, näin. Että odotetaan, että, että ensi vuonna tuloskäänne tulee kasvumyötä. Mm. kasvun myötä. Mm. No, mutta siitä päästäänkin asia sillä, seuraava kysymys. Miten nuo lähivuosien tota, näkymät, että analyytikon näyttää? No joo, kyllähän Tällä hetkellä niin suunta on ollut nyt negatiivinen, että, mm. että, että siinä mielessä voidaan ajatella, että ollaan optimistisia, että ennustetaan, että ensi vuonna liikevaihto kääntyy selvään kasvuun. Meillä on 30 prosenttia kasvuu seuraaville parille vuodelle, ja oikeastaan sinne sisältyy semmoista 8-6 prosentin hintaerosiota, mikä sitten tarkoittaa, että se volyymikasvu pitäisi olla jo lähemmäs 40 prosenttia. No toki sitten nämä ratkaisut, mitä myydään ja toimitetaan, niin voi olla vaikka korkeampi tehoisia tai muuten parempia, että sitten tavallaan sitä kautta se hinta voi olla, tai se voi, tu, voi tukea sitä hinnoittelua, mutta, mutta tälle niin kuin täysin vertailukelpoisen tuotteen niin myyntihintojen odotetaan kyllä laskevan. No Sitten tämän liikevaihdon kasvun myötä, niin toi kannattavuus skaalautuu aika nopeastikin. Kun on korkeat katteet ja korkeat kiinteät kulut, niin silloin se kasvu sitten voimakkaasti näkyy siellä alariveillä. Ensi vuonna aika maltillista kannattavuutta, muutamia prosentteja, EBIT-marginaali mutta sitten jo 26, niin 9 prosenttia EBIT-marginaali, että sitä alettaisiin päästä jo sellaisiin tasoihin, mitkä, mitkä alkaisi olla myöskin niin kuin arvoa luovia pitkälläkin aikavälillä semmoinen kannattavuustaso. Aivan. No hei, loppuun voitaisiin käsitellä osakkeen arvostusta, ja tämä onkin varmaan sitten semmoinen ei niin helppo pala mitä mä katsoin laajaa raporttia, niin siellä oli DCF-mallillakin kolme eri skenaario, oli pessimistinen, peruskenaario, optimistinen ja haitari oli mitä 300 eurosta 30 euroa. Ja pessimistinen kolme, optimistinen 30 ja peruskenaario taisi olla, oliko se niin, ei varmaan ole kauhean helppo yhtiö arvottaa, tai miten tätä pitäisi arvottaa? Mm. Ää, no, mä voisin aluksi puhua vähän tuosta laajasta rangeista. Tietenkin, kun Tällä toimialalla tavallaan niin, voittajat tulee tekemään sitä hyvää kannattavuutta. Mm. Ja ne, jotka ei pääse pitkällä aikavälillä sinne top mm. vitoseen suurin piirtein, niin tuskin tulee tekemään äh, kovin, mm. kovin hyvää kannattavuutta. Et sikäli, sikäli tässä on, niin kuin on se äh, eri vaihtoehtojen kirjo on aika, aika laaja. Ähm, me katsotaan lähtökohtaisesti tuota, äh, meidän perusskenaariota ja tälleen keskipitkän aikavälin tuloskehitystä, eli Eli jos nyt ajatellaan, että tämä nykyinen kapasiteetti saataisiin saatais vähän parempaan käyttöasteeseen, eli, eli 26-27, sinne saataisiin semmoista 30-20 prosentin kasvua sinne asti. Ja tietenkin jonkun verran myös kulut nousee siinä matkalla, mutta kuitenkin uskotaan, että kannattavuus kaalaa sinne lähemmäs 10 prosenttia, mikä olisi myös pitkällä aikavälin kestävä kannattavuustaso, jolloin sitten EV-EBIT olisi 16 vuonna 26 ja 12 vuonna 2027. Et tuota, meidän mielestä noin sellaisia tasoja, mitkä jos, jos näin ennuste toteutuu, niin sit siinä voi olla jopa nousu varaakin, kun mm. ajattelee sitä markkinan pitkän aikavälin kasvuhäntää, Aivan. mutta samaan aikaan, koska tähän liittyy jotenkin epävarmuutta ja sijoittaja haluaa tuottoa joka vuosi sijoitukselleen, mm. ää, mielellään tässä vähentää sen niin oman pääoman tuoton verran mm. eli sanotaan noin 10 prosenttia niin silloin nuo ei ole enää mun mielestä kauhean mm -hmm. houkuttelevia arvostuskertoimia, että, että ehkä me tällä hetkellä oltaisiin valmiita antaa just semmoinen 15 arvostuskerroin plus tietty se vuotuinen diskonttaus sillä mm -hmm. tuottavaatimuksella. Ja, ja sillä tavalla nähdään, että fair value olisi siinä reilussa kymmenessä eurossa tällä hetkellä. Mutta tosiaan, niin kuin sanoit, niin riippuen sitten, että minkälaisia vaikka kannattavuustasoja tai kasvutasoja sinne laitetaan ennusteisiin, niin... niin kirja on, on todella mm -hmm. todella laaja. Tässä, tota, tässä ei ole hirveän hyviä julkisia verrokkiyhtiöitä myöskään tarjolla. Mun mielestä olisi kauhean kiinnostavaa nähdä esimerkiksi Alpitronikin tulosaskelmoja, minkälaiset katteet heillä on, että tavallaan sekin voisi ehkä vahvistaa sitä kuvaa Kempoverin kannattavuudesta, jos me nähtäisiin, että, että Alpitronikkaan ei esimerkiksi pystyisi Kempoverin noihin katetasoihin, joilla se kertoisi, että siellä on Kemppuverillä on jotain, mitä, mm, mitä, mitä niin kuin muilla ei vain ole totta. siellä niin kuin, ä, teknologiassa, ä, tai, tai ylipäänsä nähtäisi muun markkinan kannattavuustasoja, ja voitaisiin todeta, että niillä ei ole varaa hirveästi laskea hintoja. Että nämä tämmöisiä niin kuin, signaaleja, mitä informaation kautta voitaisiin saada, saada lisää. Sitten me toivotaan, että markkinaosuudet voisivat kehittyä hyvin ilman suurta katelaskua, ja, ja sitten yksi hyvä pointti olisi myös tämä raskaan ä, li liikenteen sähköistyminen. Eli jos Kempo arvioi, että tämä on 14 miljardia tämän vuosikymmenen lopulla, mm. siitä yli puolet, 9 miljardia tulisi raskaasta liikenteestä, koska niitä pitää ladata niin korkealla intensiteetillä ja latureita per auto pitää asentaa niin kuin paljon. Siis jos henkilöautoissa 10 autoa tarvii yhden laturin, niin, niin rekoissa voi olla, että yksi auto tarvitsee yhden laturin tyyppisesti. Että Tavallaan, jos, jos, siitä saataisiin lisää indikaatiota, että se kiihtyy sitä raskaan liikenteen sähköistyminen, niin se olisi myöskin semmoinen ajuri, mikä, mikä tota, tukisi tätä, tätä keissiä. on kuitenkin suhteellisen hyvä asema siellä raskaassa liikenteessä, kun he on siinä olleet paljon mukana jo yhtiön alusta alkaen. Hmm. Kempover tai, tai julkaista seuraavan raporttinsa suurin piirtein kuukauden päästä en nyt ihan tarkalleen muista, mutta tuloskausi nyt alkaa kuitenkin ihan tässä näillä näppäimillä. Niin mitkä on niin analyytikon mielestä niin kiinnostavimmat kohdat, mitä seurataan tulevassa raportissa? No tietenkin lyhyellä aikavälillä meitä kiinnostaa tämä, että toteutuuko ohjeistus, mm. mutta pitkällä aikavälillä sitten, mikä on se markkinaosuuksien suunta, ää, mi mihin Kempoverin liikevaihto menee mm. suhteessa kilpailijoiden liikevaihtoon mm. ja miten katteet kestää. Että nämä, on, on tämmöisiä, se kilpailukyvyn mittareita. Mm. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Hei, kiitos paljon näistä kommenteista ja kiitos tosiaan myös kaikille videon katsomisesta. Ja tässä vaiheessa ei ole oikein mukavaa syksyn jatkoa ja lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.